sẽ là một overall experience and sẽ cho là mình sẽ là một phần bạn cũng là chắc chắn là ông rồng sẽ ông mình là xem là rất là nên là let me drop in boys ít ít là where we drop the boss? Mun maa itellä sen se oikein loppuun. Mä en hypänny bussista. Okei, mitä sen koo? Se on sillä, että se on niinku joku 2% sitä vitun koo. Mä en hypänny bussista. Mitä ihmettä? Mä menen vieläkin tässä bussissa. Kuuletteks te mua? Haloo? Kuuletteks te mua? Mä en pystyn hypänny bussista. Mennäänkö vaikka Bradiseen? Mitä? Mitä ihmettä? Kuuletteko se mua? Ei, mitä ihmettä tämä on? Kyllä ne liikkuu tuolla. Ei liukka. No, siis... Vaikea kyllä pelata. Mitä ihmettä. Miks mä en tipuu? Paikallaan. Mitenkään kauan mä oikein on tälle? Haloo? Kuulitteko te mua? Haloo? Mä en kuule ketään. Siis mikä tää peli nyt oikein on?